siis me voisin nyt esitellä meidän bändin. Eli tässä, joka soittaa bassoa ja laulaa, niin siinä on Tiia. Sitten meillä on täällä rummuissa Tuomas. Ja kitarassa meillä on Sami. Ja meidän auttava toinen kitaran soittaja on Silttu. Ja mä olen Noora-Maria. Seuraava biisi on Bon Ivin What's About Now. Yeah.